Rintaunin potkussa monille suurin haaste on se, että se lähtee aivan liian leveelle. Kuvitellaan, että mun kyynärpäät on mun polvet, ja se mitä monille käy, on sen polvet aukeaa tosi paljon. Tähän auttaa se, että mietit, että teidän polvet menee maksimissaan yhtä leveelle kuin teidän hartialinja. Silloin teidän potku pysyykin vaan tiukkana. Ylhäällä te näette leveän potkun, alhaalla on kapea potku, ja se suurin ero tulee tässä. Yläpotku on vielä kesken, tosi leveä vettä vastustavaa, kun alhaalla taas kapeammalla potkulla ollaan jo liukuasennossa. Uinnissa me halutaan pysyä mahdollisimman virtaviivaisena ja liukuvana, niin tää leveä potku, se oikeastaan vaan jarruttaa meitä. Kapealla potkulla te pääsette nopeammin siihen liukuasentoon, mikä on hyvä juttu pitkillä matkoilla. Sitten lyhyemmillä matkoilla te pääsette nopeammin siihen seuraavaan vetoon ja saatte kiristettyä sitä tahtia.